moro vaan kaikille, meikäläisten nimi on Laitila King ja tervetuloa uuteen videoon. Pari David ajan on nyt kotiin, joo. Näin on. Minä nyt pääsin töistä. Pitkä viikonloppu eessä taas. Koska huomenna on minulla vapaapäivä, koska ei ole työpaikka auki, koska ne ei ole töissä. Ne on jossain muualla koko päivä. Nää työporukat, niin. Siksi mä en mene huomenna töihin. Ja joo. Vois pelailla koko päivä pleikkaria huomenna. Ja. Joo, nyt mä olen sitten päässyt töistä kotio. Harmi vain, että ei voi enää tehdä pitkiä vlogeja työpäivän jälkeen. Kun mä en enää asu tuolla Public Singon sana. Niin. Siksi näistä videoista tulee jonkin verran. Mutta joo. Tällä viikolla oli aika lyhkäinen viikko. Mulla oli vaan 2 työpäivää. Ja. Joo. Näin on. Jee. Kiva, että alkoi jo viikon loppu. Minä menen huomenna äidin tykö. Jätän viikonloppua sinne. Joo. Nyt sitten kotiopäin ja. Joo. Niin. Mut joo. Se on sitten moro. Tilaa kanava Okken muistoksi.